Magnus Enckellin ura lähti käyntiin oikeastaan ihan lukioaikoina. Hän oli Porvoossa lukiossa ja hän pääsi näyttämään ensimmäisiä piirustuksia ja maalauksia Suomen tunnetuimmalle taiteilijalle Albert Edelfeltille, joka oli juuri palannut Pariisista Haikkoon kartanoon. Ja oikeastaan Edelfeltin kannustuksesta Magnus Enckell päätti ryhtyä kuvataiteilijaksi. Magnus Enckell oli taiteilijana tämmöinen, voisi sanoa, kokeilija luonne ja hän halusi myös olla tietyllä tavalla taiteen edelläkävijä. Ja hän hylkäsi tämän normaalin öljyvärikankaalle tekniikat ja laittoi näyttelyihin esille näitä oikeastaan pelkästään mustalla värillä tehtyjä paperipohjaisia teoksia. Ja nämä teokset tietyllä tavalla ihastuttivat ja kauhistuttivat sen ajan yleisöä. Ja ne oli jotain, mitä koskaan aiemmin ei oikeastaan oltu nähty. Tässä Magnus Enckellin maalauksessa Poika ja pääkallo on oikeastaan kulminoituu tämä hänen varhaiskauden symbolismi ja tekniset kokeilut. Teoksessahan tämä nuori alaston poika pitää kädessään pääkalloa ja pohtii ehkä sitä elämän suurta arvoitusta. Ja tietyllä tavalla Enckell halusi meidänkin ehkä pohtivan sitä elämän suurta arvoitusta. Teos on myöskin mielenkiintoinen sen takia, että jos googlaa Magnus Enckellin nimen, niin tämä on ehkä teos, mistä on eniten tehty erilaisia versioita eri aikoina valokuvan ja maalaustaiteen keinoin.